Mä oon Partasen Hanna-Maria ja toimin projektikoordinaattorina täällä Päijät-Hämeen sivistyspalveluiden seudullisen kehittämisen yksikössä. Ja tässä näette heti ensimmäisessä diassa nämä kaikki Päijät-Hämeen 10 kuntaa. Eli toimin kaikkien näiden kuntien kanssa yhteistyössä, vaikka nyt Lahden kaupungin organisaation alla onkin sitten töissä. Eli tämä on tämmöinen yhteistoimintaverkosto. Ja sitten koordinointi on päätetty sitten sijoittaa tänne Lahden kaupungin alle. Mutta tämmöinen iso konklaave meillä on, jota lähden sitten esittelemään. Ja se, minkä parissa me on nyt sitten puhasteltu erityisesti, on juurikin tämä digitalisaation suuntaviivat ja TVT-strategia täällä Päijät-Hämeessä. Kerron teille hieman tuosta meidän niin kuin kehittämismallista tässä seudulla. Sitten otan esille tuon meidän kehittämishankkeen ja sen hankkeen tuotosten sivuston kurkataan sinnekin. Ja sitten jos meillä jää vielä tuossa aikaa, niin kuntaesimerkkejä vielä sitten tämän hankkeen tiimoilta. Ja, niin kuin, tavallaan semmoisia konkreettisia esimerkkejä, mistä voisit saada vähän semmoista tartuntapintaa, että mitä tässä on toteutettu. Mutta kaikki kysymykset, kommentit ja huomiot on tervetulleita. Eli voi sinne chattiin niitä sitten kirjoitella, tai jos ei nyt heti sitten tule mieleen, niin tuossa on mun yhteystiedot, niin voi laittaa sitten myös talteen. Ja tuon nettiosoitteenkin voi halutessaan jo klikata auki tai skannaamalla QR-koodin, niin se on myös sallittua tämän esityksen aikana. Tässä näette tämän meidän seutukehittämisen yksikön. Eli meillä on täällä vakiokalustossa kehittämispäällikkö Anja-Riitta Karlsson, sitten on kehittämiskoordinaattori Raisa Kujala ja verkostokoordinaattori Kati Vähäkuopus. Ja tätä yhteistoimintaa on koordinoitu sieltä 2006 vuodesta lähtien. Ja tässä muut henkilöt, keitä näette, niin me ollaan näitä tämmöisiä valtionavustuksella eri kehittämishankkeissa toimivia projektikoordinaattoreita, jotka on sitten sen hankkeen ajan mukana tiimissä. Ja nyt meillä tällä hetkellä tosiaan on näitä diassa näkyviä hankkeita menossa parhaillaan. Ja pääosin ne on tosiaan tuonne esi- ja perusopetukseen suuntautuneita ja sitten on varhaiskasvatuksen puolelle myös suuntautuneita. Mutta aina tosiaan, kun näitä avustushakuja tulee, niin kunnat itse sitten pohtii, että kiinnostaako heitä tämmöinen ja kiinnostaisiko meitä seutuna lähteä sitten siihen sitä koordinoimaan, niin aina sieltä niin kuin tarvelähtöisesti se kehittämistyö lähtee eteenpäin. Ja tosiaan tarkoitus on sitten parantaa niitä kuntien palveluja tälleen yhteistoiminnallisesti. Ja kun meillä on valtavat asiantuntijaverkostot ja vahvuudet siellä kunnissa ja siellä kentällä, niin meidän tehtävä on tavallaan edistää ja auttaa ja mahdollistaa sitä yhteistoiminnallisuutta. Ja tässä hieman laajemmin sitten sitä, eli tuossa oli äsken se meidän yksikkö, mutta kun tämä kokonaisuus kattaa meidän lisäksi paljon muitakin, niin tuossa on toi sivistys- ja hyvinvointiviranhaltijoiden ohjausryhmä jokaisesta kunnasta, joka kokoontuu säännöllisesti. Ja tämä meidän seutuyksikkö sitten toimii siinä heidän kanssaan yhteistyössä. Ja sitten meillä on näitä seudullisia kehittämisryhmiä valtava määrä. Näkyy siinä keskimmäisessä osiossa, koska ne on myös tämän kehittämistyön keskiössä ylipäätään. Eli täällä toteutetaan joka vuosi tämmöinen verkoston itsearviointi. Joka toinen vuosi se on varhaiskasvatuksen puolella ja joka toinen vuosi siellä esi- ja perusopetuksen puolella. Ja siihen kyselyyn vastaa siis kaikki tahot, ketkä siellä toimii. Eli siellä on ihan lapset, nuoret, huoltajat, henkilöstö, johto ja tosiaan niitä tuloksia sitten arvioidaan ja niiden pohjalta tehdään näitä erilaisia aloitteita kehittämisen ja edistämisen saralla. Ja
nyt pääasiallisia kumppaneita meillä on tosiaan ollut esimerkiksi OKM ja OPH. Ja kun sieltä esimerkiksi meillä nyt tuolta TVT-kehittämisryhmästä on noussut aloite kehittämishankkeeseen ja se on hyväksytty ja viety eteenpäin, niin on tosiaan muodostunut tämä meidän digitalisaation suuntaviivat kehittämishanke, jossa myös niin kuin noissa muissakin, niin keskeistä on hyvien toimintakäytäntöjen jakaminen ja alueen toimintaympäristön muutosten tunnistaminen ja myös sitten näin lainsäädäntöön liittyen niin muutosten toteuttaminen yhdessä. Ja tässä tosiaan tätä meidän varsinaista seutukehittämisen TVT-ryhmää esiteltynä. Eli meillä on jokaisesta kunnasta siellä kehittämisryhmässä jäsen. Yleensä se on sieltä opetustoimen edustaja, opettaja tai muu asiantuntija sitten. Ja osa heistä on toiminut pitkään jo tässä ryhmässä. Tämä TVT-kehittämisryhmä on muistaakseni ollut jo vuodesta 2015 lähtien toiminnassa. Niin osa heistä on kulkenut jo pitkän matkan siinä, mutta osa on sitten ihan tuoreitakin ja vaihtuvuutta tapahtuu välillä niin, että henkilöt hyppää yli kuntarajojen tässä sitten. Mut samalla siis tuossa on huomiona sit se, että kun meillä on edustaja sieltä kunnasta tässä tämmöisessä seudullisessa TVT-kehittämisryhmässä, niin kunnissa on myös sitten tämmöinen oma digiryhmä ja tämä TVT-kehittämisryhmän edustaja toimii sitten puheenjohtajana siellä omassa digiryhmässään tai ainakin semmoisessa vastuuroolissa sitten. Kehittämishanke lähti tämmöisestä ajatuksesta, että tarvitaan niin kuin kaikkien tahojen tiiviimpää vuoropuhelua ja osaamisen kehittämistä siellä opetuskentällä ja digitalisaation parissa. Ja tämä TVT-kehittämisryhmä oli käynyt läpi opetushallituksen luonnosta tähän liittyen ja sen luonnoksen pohjalta sitten lähti aloite tuonne ohjausryhmälle. Ja tavallaan käytiin keskustelua sen aloitteen pohjalta näiden keskeisten toimijoiden kesken ja yhdessä sitten määriteltiin siinä sitä suuntaa, katsottiin vähän niitä toiminnan vaihtoehtoja ja kun saatiin sitten se valtionavustus hakukäyntiin ja sen hyväksyttyä, niin silloin sitten vielä tehtiin siinä kohtaa tämmöinen kehittämistarpeiden kartoitus siellä kunnissa. Eli tähänkin liittyvä semmoinen kartoituspohja löytyy sitten sieltä meidän luotoksen sivuilta, niin mä voin sen esitellä sitten vielä tarkemmin, mutta että tehtiin semmoinen niin kuin lähtötilakartoitus ja niiden pohjalta vähän sitten profiilia ja sitten yhteisen suunnan ja tavoitteiden maalaamista siinä. Ja TVT-kehittämisryhmä tosiaan oli tehnyt jo paljon työtä ennen kuin minä hyppäsin tähän mukaan, eli mä tulin tähän suunnittelu- ja toteutusvaiheeseen sitten sen avustuksen myötä auttamaan tätä kokonaisuuden eteenpäin viemistä sitten. Ja se, miten tätä yhteistyötä on tosiaan tehty, niin tietenkin täällä meidän Päijät-Hämeen asiantuntijaverkostojen kanssa, mutta myös sitten valtakunnallisten TVT-verkostojen kanssa yhteistyössä. Että tosi tärkeä voimavara on ollut se, että tehdään niin kuin sitä vuoropuhelua ja yhteistyötä yhdessä niin kuin keskustellen ja hahmottaen sitä kokonaisuutta ja miettien niitä keskeisiä tehtäviä ja sit, miten ne koskettaa sitä toiminta-arkea siellä. Ja tässä 2021-2022 välillä niin työstettiin niitä malleja siellä sit yhdessä eri tämmöisten asiantuntijaryhmien verkostojen kanssa ja lähdettiin kokoamaan niitä sitten myös sinne meidän sivustolle ja se sivusto julkaistiin tämmöisessä seudun mentoripäivässä, joka on perinteikäs päivä tämmöisille kunnan digikehittäjille, eli siellä koulutetaan ja kohdataan, keskustellaan, oivalletaan, innostutaan ja nyt sitten haluttiin laajentaa sitä
perusopetukseen suunnattua mentoripäivää viedä varhaiskasvatuksesta lukioon ja sitten huomioiden myös johtajat ja henkilöstön yhdessä. Ja katsotaan, toivottavasti tulevaisuudessa saadaan sinne sitten vielä oppilaat mukaan sitten. Mutta että nyt tosiaan vielä tässä keväällä päivitellään ja viimeistellään sitä sivustoa ja osa kunnista on lähtenyt tuotoksia ottamaan jo reippaasti käyttöön ja viedään sitä sitten eteenpäin yhdessä. Eli tämän hankkeen toteutusaika on tuonne heinäkuun loppuun, mutta nyt me ollaan laitettu myös jatkohakemus vireille, eli sitten varsinaiseen jalkauttamistyöhön sitten myös, niin odotellaan tässä sitten toukokuun aikana, että miten toimimme jatkossa. Toki jatkoa tulee, mutta että missä muodossa. Tässä on tosiaan tämä meidän kehittämishanke vähän niin kuin pähkinänkuoressa. Tavoitteena oli siis rakentaa yhteinen digitalisaatiostrategia Päijät-Hämeen alueelle ja vakiinnuttaa digitalisaation edistämisen verkoston rakenne ja koostaa se tiekartaksi tuonne 2025 vuoteen. Haluttiin huomioida tasa-arvoiset mahdollisuudet, erityisesti tietenkin niin kuin oppijan näkökulmasta, mutta myös sitten sen oppimisen ohjaajan eli henkilöstön. Sitten oli tämä yhteistyö nivelvaiheissa tosi tärkeää, eli vaikka se avustus saatiin esi- ja perusopetukseen, niin silti ohjausryhmä just linjasi, että huomioidaan sitä polkua jo sieltä varhaiskasvatuksesta lukion saakka. Ja yhteistyö tietenkin tässä seutuverkostossa on tärkeää kuntien digiryhmien kanssa, mutta sitten oli tämä tutoropettajaverkosto, mikä oli meillä myös vahvana, niin heidän huomioimistaan. Ja tosiaan tämä kehittämisalueet näkyy tuossa tuommoisen timantin päällä, eli meillä oli siellä infraosaaminen, palvelut ja sisällöt fokuksessa. Haluttiin toiminnan vakiinnutusta, osaamisen edistämistä, teknologian käytön edistämistä ja tämä oli se lähtökohta, mistä lähdettiin ja sitten tosiaan mä muistan, kun hyppäsin tähän hommaan mukaan ja lähdin verkostoitumaan valtakunnallisesti, niin moni sanoikin, että teillä on hurja mielenkiintoinen hanke ja haaste siinä, että onnea matkaan vaan ja ehkä osittain naivistikin ajattelin siinä, että no mikäs tässä, kyllä me selvitään, mutta kun työtä tosiaan tehtiin sitten, niin huomattiin, että onhan tämä niin kuin valtavan suuri kokonaisuus ja tässä on hirmu paljon yksityiskohtia ja se sitten pikkuhiljaa siitä sitten meille selviytyy, mutta sanoisin, että tässä on kyllä paljon tekemistäkin vielä meillä edessä, vaikka hienoja tuloksia on saatukin. Mut tässä tosiaan vielä mallinnettuna sitä meidän toimijakenttää ja tätä hanketta. Eli siellä on päällimmäisenä se ohjausryhmä, joka keskustelee tämän meidän kehittämisryhmän kanssa, jossa on ne opetustoimen edustajat ja asiantuntijat. Ja mä toimin sitten tiiviisti tämän kehittämisryhmän kanssa yhdessä. Mutta koska tämä kehittämishanke on tämmöinen määräaikainen, niin on tosi tärkeää sitten miettiä niitä prosesseja, toimintamalleja ja käytänteitä seudullisen kehittämisryhmän ja kunnan digiryhmän välillä sekä sitten näiden eri kasvatusyksiköiden välillä ja siellä olevien toimijoiden välillä. Ja nyt siis tuossa, kun kunnan digiryhmä koostuu siellä edustajista varhaiskasvatus, esiopetus, perusopetus, lukio, hallinto ja tietohallinto, eli se on tämmöinen suositus sinne, niin toiveena on, että sitten saadaan sitä yhteyttä, vuoropuhelua ja ajatusten vaihtoa sitten seudullisesti myös näiden edustajien kesken tulevaisuudessa. Ja se niin kuin yli kuntarajojen toimiva yhteistyö voisi sieltä kukoistaa. Mutta sitten myös tuossa on tuo digiohjaajat, tuuttorit, oppilasagentit nostettu tämmöisinä hyvinä malleina, että osassa kuntia ne
ne on jo vakiintuneita ja rullaa, osassa niitä käynnistellä, niin sama on tämän digiryhmän kanssa, että meillä on kuntia, missä se on vahvalla pohjalla ja osa sitä on lähtenyt tämän hankkeen aikana käynnistämään, niin tarkoitus on siis semmoiseen tasa-arvoiseen ja yhdenvertaiseen malliin päästä sitten. Ja se, mitä tosiaan on niin kuin seutuyhteistyönä tehty, niin on sitä havainnekuvan rakentamista, että mikä se visio meillä sitten on. Ja nyt seuraavaksi, kun sitä työtä on niin kuin saatu tuotoksen muotoon, niin kunnat pääsee itse tekemään niitä tarkkoja suunnitelmia, miettimään niitä toimenpiteitä, aikataulutusta, budjetointia, tehtävien delegointia ja tätä seutuyhteistyötä, siis tämä strategia, kun on työstetty, niin on erityisesti sitten haluttu huomioida sitä, että sen pedagogisen muutoksen tulisi tapahtua yhtäaikaisesti kaikilla eri tasoilla, eli johtajuus, opettajuus, oppiminen, teknologiat ja tilat myös sitten. Tässä tämä oikeastaan vähän niin kuin taas mallinnettuna yksityiskohtaisemmin, eli kun meillä on niin kuin kansainvälisiä ja valtakunnallisia suuntaviivoja ja sitten meillä on se yksikkö ja yksilö siellä toisessa päässä, niin me on nyt tehty tämmöistä maakunnallista työtä samaan aikaan. Vielä just tuli tämä uudet lukutaidot kehittämisohjelman kokonaisuus, niin sitäkin pohdittiin, että miten se suhtautuu tähän. Kunnissa on TVT-OPSit, meillä on tämmöinen seudullinen strategiatyö, niin sitten piti vähän piirtää, leikellä, liimailla, laittaa palasia yhteen, että saatiin semmoinen yhteinen ymmärrys sen työstettävän asian äärellä. Eli tämä meidän maakunnallinen työ antaa semmoisia hyviä malleja, suuntaviivoja, minkä avulla kunnat voi päivittää niitä omia toimintasuunnitelmiaan ja tehdä niitä painopisteitä ja alatavoitteita sitten sinne. Näiden tuotosten kokoaminen sitten päätettiin yhdessä työstään niin kuin sitten digitaaliseen muotoon eli sivustoksi ja sen ajatus on selkiyttää tätä seudullista digitalisaatioon liittyvää tavoitteellista työtä ja edistää sitä kokonaisvaltaisesti niin, että se oppijan etu on siellä keskiössä. Ja materiaalit on vapaasti tutkittavissa ja käytettävissä ja parastettavissa. Me halutaan tukea tässä niin kuin sitä lapsen digitaalista opinpolkua, mutta sitä kun tuetaan, niin meidän pitää tukea myös sitä henkilöstöä ja toki myös sitten niitä, ketkä johtaa sitä henkilöstöä. Eli meillä tuossa näkyy nuo kehittämisalueet, osaaminen, sisällöt, infrastruktuuri, palvelut tässä meidän kompassissa. Mutta se toimintakenttä on tosi tärkeä, eli se toimintakentän timantti siinä taustalla, yhteisöllisyys, oppiminen, johtaminen ja luottamus. Et nämä kaikki nivoutuu yhteen ja eteenpäin vieminen vaatii niiden kaikkien huomioimista. Mä näytän teille tässä kohtaa sitä sivustoa ja palaan sitten niihin kuntaesimerkkeihin vielä kohta. Eli mennään tästä tuonne noin. Ja tämä on siis jaoteltu tälle kolmeen osioon, jossa meillä ensimmäisenä on visio ja tavoitteet, eli sinne me on koottu sitä tiekarttaa. Ja kompassia on sitten avattu myös sillä tavalla, että me tuossa aikaisemmassa aloituspuheenvuorossa kuultiin ja moni tietää muutenkin, että internetin kautta, niin meillä on niin kuin kaikilla koko ajan kaikki tieto käytettävissä, mutta sitten meillä on paljon nykyään sitten tietoa, joka mukautuu paljon niin kuin käyttäjille heidän käytöksensä mukaisesti, eli on myös tosi tärkeää, että me yhdessä pysähdytään pohtimaan ja määrittelemään tätä meidän arkea ja siellä viuhuvia termejä, niin meillä on tosiaan sitten toteutettu tätä kokonaisvaltaista työtä siihenkin, että tämä auttaisi sitä keskustelua ja vuoropuhelua siellä eri toimijoiden
kesken, eli yhdessä määritellään ja mietitään, että ymmärretäänkö me tämä asia samalla tavalla, samasta näkökulmasta. Ja siis monipuolisuushan on rikkaus, mutta siinä keskustelussa on tosi tärkeää, että ei puhuta päällekkäin tai aivan asian vierestä, niin sekin on tässä yksi tavoite ollut. Mutta tässä on sitten kokeiltu tähän tiekarttaan myös tämmöistä yhtä työvälinettä, eli Plandiskiä, mihin haluttiin sitten laittaa näitä eri kehittämisalueita niin kuin rinnakkain, mutta näitä pystyy sitten tarkastelemaan myös niin, että ottaa jonkun yksittäisen täältä tarkasteluun. Ja ne tavoitetilat on myös sitten määritelty tähän vierelle niiden kaikkien eri kehittämisalueiden osalta. Mutta sitten iso työ me tehtiin siis tämmöisen niin kuin, vähän niin kuin vastuumatriisin muodossa. Eli tämä oli se OPH-luonnos, jota me lähdettiin sitten työstämään. Tehtiin semmoisia fasilitoituja Miro-työpajoja, jossa niin kuin käytiin läpi se olevassa oleva materiaali ja kommentoitiin sitä ja vietiin eteenpäin. Eli lähdettiin katsomaan, että mitä kansallisen toimijan taholla tulisi toteutua infran osaamisen sisältöön tai palvelun saralla. Sitten täällä on myös tämä kasvatuksen ja opetuksen järjestäjän rooli tai vastuut. Ja sitten on henkilöstön osalta pohdittu asiaa, lasten ja nuorten osalta sekä sitten kasvuyhteisön. Ja koostettiin ne tämmöiseksi kanvaasiksi sitten, jonka avulla sitä digitalisaatiota voi edistää siellä oman digiryhmän kanssa ja oman henkilöstön kanssa. Että se keskustelun herättely on myös tärkeää, että niitä asioita sieltä tunnistetaan ja myös tunnustetaan, valjastetaan ja viedään sitten eteenpäin. Eli tätä pääsee täältä tarkastelemaan ja sitten me on myös sitten avattu tämmöisiä hyviä suuntaviivoja niin kuin tavallaan tämmöiseen ekosysteemiajatteluun, kokonaisarkkitehtuuriin, mikä on pedagogisesti laadukas digitaalinen ympäristö. Eli koska meillä on kunnat vielä sen, ne on eri kokoisia, erilaisia tarpeita, erilaiset resurssit ja erilainen lähtötaso, niin sitten myös tarkoitus, että tuetaan kaikkia erilaisia tilanteita siellä sitten. Saadaan haastetta niille, ketkä on pitkälle jo edistyneitä tai sitten tuetaan niitä, ketkä on vaikka siinä kehittämisen alkumetreillä. Sitten on nostettu tänne ja avattu tätä opettajan digitaalisen osaamisen viitekehystä. Tämä oli tuon Jaana Parkkilan tosi hieno kokonaisuus tästä Euroopan komission luomasta Digicomp Edu viitekehyksestä ja nyt me myös tarjotaan seudulla osaamisen tunnistamiseen ja tunnustamiseen tätä osuvat taidot osaamismerkistöä. Eli sitä on mahdollista sitten käyttää ja sitten tämmöiseen niin kuin systemaattiseen kartoitukseen ja tavallaan osaamisen edistämiseen ja tunnistamiseen, niin on näitä TRIM-tutkimuskeskuksen verkkokysely palveluja käytetty, eli Vopeka, Oppika, Opeka ja Ropeka. Niitä lähdettiin käyttää seudullisesti viime vuoden puolella ja testaamaan, että saataisiin semmoista niin kuin tasalaatuista dataa tätä seudullisesti sitten. Ja sitten meillä on täällä nämä materiaalit, mistä puhuin, niin näihin pääsette tutustumaan täältä materiaalivälilinkin välilehden kautta. Ja sitten täällä on tämä vähän, mitä esittelinkin tuossa, niin täällä on tämä meidän seutukehittämisen malli, kehittämishanke, se meidän mentoripäivä omana sivuna ja sitten tosi tärkeä on myös nämä verkostot, eli kenen kanssa ollaan toimittu ja toivottavasti toimitaan jatkossakin, niin on tänne nostettu esille niin kuin heidän hyvää työtään, mutta myös siihenkin, että kuka tahansa sitten kiinnostunut pystyy olemaan sitten yhteydessä ja kysymään lisää ja kehittämään eteenpäin.
Eli tässä on tämä meidän sivusto ja nopeasti vielä palaan tuohon konkreettisiin esimerkkeihin. Eli kysyin kunnista sitä nyt mentoripäivää varten, että jos peilaatte vuoteen 2020, vaikka milloin tämä aloite tehtiin ja mietitte tätä päivää, että minkälaista kehitystyötä teillä on nyt vaikka tehty, kun ajatellaan sitä meidän kompassia, niin Asikkalasta nostettiin esimerkiksi tämä, että kunnan digiryhmä ja sitten on vielä näiden seudullisten kehittämisryhmien asiantuntijat koottu tämmöiseksi asiantuntijaverkostoksi, jotka myös kohtaa siellä, niin on merkittävä juttu sen kokonaisuuden eteenpäin viemisessä. Eli se säännöllinen kunnan digiryhmän tapaaminen sekä tämän asiantuntijaverkoston kohtaaminen koettiin siellä tärkeänä. Ja Hartolassa nostettiin niin kuin infran puolelta esimerkki uuden koulurakennuksen myötä, että verkot on parantunut, sillä on iso merkitys. Laitekantaa on saatu lisättyä siten, että on 1:1. Eli niin kuin tästäkin huomaa, että jokaisen noiden eri kehittämisalueen alla on tosi paljon näitä kehittämiskohteita, mutta meidän pitää niin kuin myös miettiä sitä, että pysähdytään myös huomaamaan se hyvä. Eli tässä on parannettu, tässä on edistytty. Eli ne pienetkin asiat siellä vaikuttaa siihen kokonaisuuteen. Hollolassa oli merkittävä infran osalta sitten toi yksi tunnus ja he lähti sitä niin kuin pohtimaan juurikin kaikille 1-9 luokille ja ottivat juuri tunnukseksi tuon O365. Ja siellä tosiaan, jos kiinnostusta löytyy näistä, niin meidän tuolta sivustolta löytyy kaikkien näiden kehittämisryhmien edustajat, eli heihinkin voisit olla yhteydessä, jos jostain näistä esimerkkeistä kiinnostuu tosi paljon. Ja Lahdessa nostettiin esille nyt muun muassa tämä oppilasagenttitoiminta, eli se menee sinne osaamisen kehittämisen alle. Tämä linkittyy myös tietenkin sit vahvasti siihen tuuttoropettajatoimintaan. Eli tuolla mainitaan tuommoinen koulujen DKP-opettajat, niin se on sitä tuuttoropettajamallia sitten siellä, mikä tukee sitä. Mattilasta nostettiin esille sit just tämä seudullinen tuuttoropettajaverkosto ja sitten heidän oma tuuttoropettajaverkosto siellä Orimattilassa. Eli sillä on ollut iso vaikutus. Tai on hienoa, että se valtionavustuksella toteutettu seudullinen tuuttoropettajaverkosto malli, mikä silloin siinä muodostui, niin sitten vakiinnutettiin sinne Orimattilaan niin kuin kunnan toimesta. Eli se seututyö mahdollisti sitten sen kunnan oman toiminnan vakiinnuttamisen sitten siinä. Ja nyt, jotta pysytään aikataulussa, niin päättelen tähän ja tosiaan mä voin vastailla vaikka sinne, jos on tullut kysymyksiä tai kommentteja chattiin, niin kirjailla sitten sinne niitä ja olkaa ihmeessä yhteydessä. Kiitoksia.